auki. Auki. Hyvä. Niska käännetään päähän. Ja toisen suunta. Hyvä. Sitten lähdetään kenttään puroon. Iso puro. Iso kattila. Jota kunnolla lapaluiden saadetta liikettä ympäri. Ja toinen suunta. Ja vielä isompi kattila. Aivan mahtavaa. Hyvä. Voidaan kädet eteen ja viedään kylmältä taas. Sieltä toinen lapaluut aukeamaan. Ne on meillä aina jumissa tuolla jonkun laitteen äänestä.